mikä on metsässä käynnissä. Tuolla hirvi juoksee. Siellä se meni maan. Se ei ole finanssi. Luulen, että mä en näe sitä. Mä pyssy kotiin, mutta minä tulee kohta tätä. Ja se mikä on sitä löytyy, kun se on vähän näyttää tuolla. Se on tuolla noin. Tää on metsästysjuttu, että jos myöskin löytää, niin se on apua. Saadaan JPL:n ja Carpowerin ja ilman terpiä. Tämä on siis Mikan metsästys. Olemme tällä hetkellä Palolaman laululla. Armoton saalis on kyseessä. Hirvi juoksee ympäri kyliä. Siellä näkyy! Äkkiä ampukaa se. Se täytyy ampua, se on hirvi. Ampukaa sitä päähän tai pippeliin. Se on hirvi! Näettekö työ? Nyt se tätä itsemurhaa. Hirvi on löydetty, joten tämä päivä oli tässä.